tyttöpatuira kaltaisia tapahtumia pitäisi olla Oulussa niin ehdottomasti paljon enemmän. Se tuo niin kun, kaupunkiin yhteisöllisyyttä ja myös luovuutta tavallisissa ja myös epätavallisissa niin kun, paikoissa kaupungin alueella niin kun tapahtuu jotain maagista. Kulttuuripääkaupunki 2026 projektista. Minä toivon, että se voisi tuoda Oulun enemmän kulttuurista moninaisuutta. Että sen kautta voidaan myös niin kun, tuoda esiin vähemmistöjen kulttuuria niin kun, enemmän. Tapahtuma ja paljon saanut ihmisiä liikenteeseen ja mitä nyt Tuiran toriakin kattelee, niin kyllä on tapahtuma saanut porukat liikkeelle ja toivon, että näitä olisi vaikkapa 2 kertaa ainakin vuodessa. Tämä kulttuurikaupungiksi pääseminen oli kyllä täyskymppi ja näin asukastupa toimijana toivoisin, että enempi vähän ihmisille kerrottaisiin näistä asukastuvista, koska tästä Tuiran asukastuvastakaan niin ei monikaan kyllä tiedä, jos saa kulttuurikaupungin nimiin tätä niin kuin toivoa, niin tämä olisi mun mielestä aika tärkeä. Tuiran kaltaisia tapahtumia saisi olla ehdottomasti enempi, että kaipaan Toppilaan ja keskustaan ja toki näitä saisi olla vaikka 2 kertaa vuodessa. Ehdottomasti vanhana tuiralaisena näitä kannatan. Kiehtova ajatus koko kulttuuripääkaupunki juttu, että odotan kyllä innolla mielikuvitusta, kaikenlaista. Mä asun Tuirassa ja tää on kiva paikka ja mä tykkään ainakin tuosta Tuira-Oiman rannasta. Mä vaan valitsin tämän paikan, koska tässä on varjoisaa. Ja sitten tähän vaan ilmestyi näitä ihmisiä soittamaan musiikkia. Ja mä olin tosi yllättynyt siitä, että 80-luvun japanilaista musiikkia soi. Niin positiivisesti yllättynyt. Mä toivoisin kulttuuripääkaupungilta enemmän kulttuuria. Ja sitä tiedotettaisiin hyvin. Ja sitä olisi mahdollisimman paljon esillä. Nyt täällä Sally's Vintagein kesäpihalla. Ja Sally's Vintage on aivan uusi vintage-yritys. Se on tammikuussa perustettu ja se on mun pitkäaikainen harrastus ja haave. On ihan selvästi näkynyt, että tämmöiselle toimijuudelle on nyt sijaa, että ihmiset ymmärtää tämmöisen kestävän kehityksen ajatuksen ja arvomaailman ja siitä paljon puhutaankin tässä shoppailun lomassa. Ja mun uusimmat vaatteet on noin 90-luvulta ja niitäkään ei ole kauhean paljon. Että mun vanhimmat vaatteet on tällä hetkellä varmaan 50-luvulta ja kaikkea siitä väliltä siis löytyy. Ja Sally's Vintage Boutique on auki noin kerran viikossa täällä Lehtorannassa Tuirassa. Seuraamalla somea Sally's Vintage Instagramissa tai Facebookissa, niin sieltä näkee sitten ne tarkat aukioloajat. Onnea Oululle kulttuuripääkaupungin voitosta, se on aivan mielettömän hieno juttu. Mä odotan siltä voitolta yhteisöllisyyttä, että me kaikki pienet ja suuret toimijat, kulttuurin tekijät ja kulttuuriystävät, nauttijat, niin päästään yhteisen asian äärelle. Se on meidän yhteinen asia ja se tuo meidät kaikki yhteen ja se on hienoa.